Olen käyttänyt blogeja viimeiset 5 vuotta, joiden aikana minusta on tullut jonkinmoinen WordPress-taituri. Käytän blogeja moneen eri tarkoitukseen. Aloitin luomalla oman digitaalisen akateemisen portfolion eli CV:n, joka näyttää tältä. Käytän blogeja myös opetuksessa. Täältä löytyy muun muassa hyödyllisiä linkkejä, oppimateriaalia, tuntisuunnitelmia sekä paljon muuta, jotka haluan kaikki vapaasti jakaa muiden opettajien kanssa. Käytän blogeja päivittäin työssäni. Kaikki oppilaat tuntevat osoitteen englishitis.wordpress.com. Oppilaat saavat vapaasti kommentoida tai tarjota omia ideoitaan opettamiseen. Oppilaiden kanssa luon yhdessä kunkin kurssin teeman ympärille blogin. Oppilaat saavat itse tutkia, oppia ja julkaista verkkotyökaluja hyväksi käyttäen. Blogit antavat oppilaalle mahdollisuuden olla luovia. Mahdollisuuden julkaista omia juttujaan. Mahdollisuuden olla sosiaalisia. Mahdollisuuden olla kriittisiä. Mahdollisuuden olla vaikutusvaltaisia yksilöitä. Toiset koulut, vieraat kulttuurit, kaukaiset sukulaiset ja omat kaverit voivat kaikki kommentoida julkaisuja. Luokan ryhmähenki paranee. Luokan hiljaiset saavat äänen. Tekijän oikeuksista opitaan kantapään kautta. Ja näppärät koneenkäyttäjät pääsevät näyttämään taitonsa. Using computer is fun and beneficial at the same time. What I do on computer is chat with friends, surf on the net, watch movies and TV shows, play games and things like that. I also read articles of subjects that interest me, mainly on Wikipedia. And I have to admit that these things have really improved my English a lot. Oppilailla on kullakin oma verkkoidentiteettinsä, jota he vaalivat tarkkaan. Blogien avulla he pystyvät kehittämään verkkoidentiteettiensä oppimisen suuntaan. Sosiaalisesta mediasta tulee sosiaalista oppimista ja vertaisopettamista. Blogit ovat visuaalisesti houkuttelevia, hauskoja ja helppoja käyttää. Sekä ehkä hieman addiktoivia. Toivottavasti innostuitte itsekin kokeilemaan blogeja opetuksessa. Rohkeasti vain klikkailemaan, sillä blogit eivät mene rikki.